tällä kertaa mä olisinkin sitten Pyhäluostolla. Tää on mulle vähän tämmönen, oli extempore reissu. Jos kuukauden suunnitteluaika on extempore, joo. Tosiaan kun tulin takas kotiin sieltä Pallakselta, niin mä sitten siinä seuraavana päivänä varasin tai ostin itselleni noi junaliput. Siis mä eka mietin sitä siinä, että kun kattelin työkalenteria, että varmaan saan tuohon mun vapaan viikonlopun ympärille pari ylimääräistä päivää, niin että ehkä mä menen jonnekin Etelä-Suomeen kansallispuistoonkin lähelle, kun itse asuu Päijät-Hämeessä ja näin, että sellainen 1-2 yön reissuja. En mä tiedä oikeastaan mistä se idea tuli. Sitten mä sanoin, että Pyhäluostolle ja no, ei näytä ihan Etelä-Suomea oo. Mutta täällä on meruska jo. Katsotaan, että kuinka paljon täällä on nyt sitten porukkaa, kun niin mä ymmärsin, että tää on ihan kohtuusuosittu tää Pyhän ja Luoston pääty, että en tiedä miten tuossa välillä on porukkaa, mutta kyllähän tänne sekaan mahtuu. Nyt mä oon matkalla tohon Isupurulle. Lähdin tosta Pyhähotellilta. Ja sit siitä mä menen Karhunjuomalammelle pitämään tauon. Ja sitten varmaan käyn siinä noita tunturin huipulla. Täällä on aika sumuinen aamu, mutta se näyttää kyllä, että se kirkastuu tästä. Että kello on nyt vähän yli 10. Ja sitten mä menen yöksi sitten Huttu luoma. Siellä kumminkin on autiotupa, mutta nyt ajattelin kyllä ehkä olla tuossa teltassa. Varsinkin jos siellä on enemmän porukkaa. Mutta tässä saas olla valtamassa. Pitäisiköhän käydä sukeltaa? Hirveä määrä kolikoita tuolla pohjassa.
taisi Isokuru kuljettu ja kohta olisi sitten tauon paikka tuossa Karhun juomalammella. Olisi vähän pastaa ja katsoa, että jos siinä olisi semmosen. On vaikka parikin tuntia, ei mun tässä ole kyllä kiire. Sitten sen jälkeen jos kävisin noita tunturin huipulla, alkaa vähän sää selkiytymään. Kattelin kyllä, että se näyttää se noita tunturin huippu olevan vielä vähän sumun peitossa, mutta se silti kiva käydä siellä. Tää on aika tämmöstä helppokulkusta, mutta toi Isokorolta nousu ylös oli kyllä hapottava. Onneksi on tottua kulkee portaita. On lähdetty siitä Karhunjuoma lammen taukopaikalta ja nyt mä sitten pohdin, että meneekö mä tonne noita tunturoille, kun tää sataa vettä, tai no siis just nyt ei sada, mutta tulee taas puuroja ja näyttää edelleen siltä, että se on varmaan se noita tunturin huippu sumun peitossa, niin vähän jo tässä on pohdinnassa, että meneekö sinne. Olisi nyt aina kiva käydä huiputtamassa, mutta sitten taas jos sieltä ei näe mitään, niin sitten se on vaan sumua ja rakkakiveä. Pitää tässä katsoa. Tuossa Karhunjuomalla oli päivätupa. Mä kävin vaan siinä uistilla, kun mä just silloin sataa, niin puin mun sodeviiton päälle ja sitten 2 laavua ja WC ja sit lammesta sai ottaa vettä. Se oli ihan jees, siinä oli vaan tosiaan aika paljon porukkaa. Et ei tarvinnut kyllä omia ajatuksia mietiskellä, kun voi kuunnella muiden juttuja. Mut ei tässä niinku nyt ihan hirvittävästi ruuhkaa tässä reitillä ollut muuten, että välillä tulee ihmisiä vastaan ja muutamia pyöräilijöitä on ollut ja sellaista, että ihan on ihan ok. Tässä olisi sitten tehtävä, että lähteekö sitä tonne noita tunturille. Ei siinä olisi kuin 1,1 kilometriä. Ja tästä taisi olla siis Huttulamaa 4 kilometriä. Huvittavaa. Tuolla luki 3,6. Ehkä sitä tällä vauhdilla mun mielestä tästä joku vähän reilu tunti Huttulamaallakin ollaan vasta jonkun yli 2.
Ehkä mä lähden tonne Noitatunturille. Noitatunturia nyt vallotettu ja onneksi menin, koska olihan se aika huikeet näkymät sieltä, vaikka olikin vähän sumusta, mutta sitten kun mä lähdin laskeutumaan, niin sumukin vähän siitä hälveni ja näytti kyllä tosi upealta. Nyt mä oon myös sinne Huttulomalle. Tässä tosiaan oli joku se 4 kilometriä, että varmaan 1,5 tuntia ehkä. Riippuu nyt vähän, että minkälaista tää. Jos tää polku on tällaista hyvää ja eikä mitään ihan kovin suuria nousuja, niin siinä nyt kauan siinä 4 kilometrissä menee. Et kello on nyt 4, niin aikataulussa, koska mulla oli tavoite, että mä aina 6 on tuolla yöpymispaikassa, niin sit siinä on taas hyvin aikaa ennen auringon laskua. Ja nyt mulla on siis otsalampussa on virta ja oikeanlainen bioki, koska mulla on ihan uusi otsalampu. Se on USB-C latausportti. Niin mä kävin tuolla Noitatunturilla niin ilman rinkkaa. Mä etin se siihen, että mä ajattelin, että itse, että mä suotta raahaisin sitä sinne ylös saakka, kun tuun kumminkin samaa reittiä alas. Niin mä sitten jätin sen semmosen kuusen juureen vähän. Piilotin sitä. En mä sitä kukaan nyt menisi sieltä mitään ottaa, mutta eipähän tarvi kenenkään ihmetellä, että miksi siinä on rinkkaa. Mut muurahaiset oli kyllä löytänyt se. Kyllä ihan täynnä muurahaisia. Varmaan kohta tunnen, kuinka ne tuolla kiipeilee niskassa. Siellä näkyy Noitatunturi ja laskettelurinteet, se kultakero. Ja sitten aivan mieletöntä ruskamaisia. Mä alan nyt lähestyä Huttulomaa. Ja se mistä mä tiedän, että mä oon kohta perillä on se, että tuot kuuluu aika paljon ääniä. Että jos pohtii sitä, että pitääkö olla yksin, niin ei tarvi olla. Tää on mennyt kyllä tosi nopeasti tää pätkä tässä. Kello ei edes vielä 5. Tää on tämmöstä siis tosi leveetä tollasta
kiekotettua baanaaton. Ja ollut siis koko matkalta sieltä alusta saakka siis no, ei nyt ihan näin leveätä, mutta nyt tässä ainakin tässä lukee tuossa 9,2 kilometriä oltaisiin tultu Pyhältä. Tää on ollut kyllä siis ihan mukava kävellä siis silleen jaloilla helppoa. Voin jo keskittyä katselemaan maisemia, kun ei tarvitse katsoa mihin astuu. Mutta, tää vähän tällainen on purtsilla. Mutta ehkä itse tykkäisin enemmän polkumaisesta kumminkin. Vaikka kävi välillä siellä Pallaksella ärsyttää se kivien ja juurien määrä. En ole vielä päättänyt, että nukuuko mä tuolla autiotuvassa vai teltassa. Jos siellä tosiaan on paljon porukkaa, niin kyllä mä sitten enemmän teltassa nukun. Se paitsi, kun sitä rahaa mukana, niin on siellä nukuttavakin. Tosin tässä seuraavalla sitten yöpymispaikalla ei kyllä edes ole mahdollisuutta autiotupaa, että siellä olisi vaan päivätupa. Siellä on nyt yksi teltta pystyssä. No, eikä sinne sekaan mahdu. Noniin, nyt olisi saatu leiri sitten pystyyn. Kyllä mä nyt sitten tähän jäin, vaikka mä ihan hetken aikaa mietin tuossa kun mä kävelin, että no eipä sinne Kapustaan olisiko 5 kilometriä. Mutta en siis tiedä, onko täällä kaikki porukka jäämässä yöksi tähän vai onko jotain päiväretkeilijöitä, mutta tuossa nyt oli jonkin verran porukkaa. Ainakin äänestä päätelin, mä en ole vielä mennyt kattoo tonne niin kuin, minkälainen toi kota on tai toi autiotupa. Nyt sain tosiaan tavarat leveytettyä tähän teltan lattialle ja sitten olisi vedenhakua ja ruoanlaittoa ja nukkumaan menemistä. Ihan sellaista perus. Nyt on kuullut, että joku kulkee fillarilla. No, kyllä mä tiesin, kun mä katoin kartasta, että mä arvelin, että on varmasti niinku suosittu paikka. Mutta hauska, että mä oon asiakaspalvelutöissä. Ja on siis tosi helppo olla asiakkaiden kanssa ja niin kuin ei mitään ongelmaa niiden juttelussa. Ja sitten mä oon myös tosi sosiaalinen kavereiden kanssa. Me ollaan kaveriporukassa höpöttää ja tälleen. Mutta sitten en mä jotenkin kun on tälleen porukkaa, niin en mä osaa olla. Mä haluaisin vaan olla yksikseni. No, teltassa olla yksin ja jos tuntuu siltä, että ahdistaa mennä tonne kotaan tai nuotiopaikalle tai tälleen näin, niin mä pystyn tekemään hyvin ruoan tästä teltan luona. Ja siis olen nytkin useamman kanssa olen jutellut tässä ihmisten kanssa ja siis tosi mielelläni juttelen, jos joku tulee mulle juttelee, se ei ole niinku se, mutta sitten jotenkin on hirveän vaikea itse mennä, jos on paljon porukoita tai porukkaa, mennä sitten yksinään sinne. Ollut kyllä kaiken kaikkiaan kiva päivä. Mä eka luulin tossa, mä en tiedä mitä mä olin ajatellut, kun mä oon kotona pakannut. Mä luulin, että mä en ottanut mun lusikkaa mukaan, kun se yleensä on mun tommosessa keittiöpussissa, mutta nyt se ei ollut. Mä löysin mun lusikan, tuli heitetty tälleen vaan rinkkoon. En tiedä mitä on siinä käynyt. Tämän lusikkaan. Mä pohdin sitä, että ei hitsi, että pitäis mun jostain kepistä vuolla itselleni lusikka. Siis mulla oli mukana, onkin mukana sellainen puinen
toi kerroskäyttölusikka. Mutta mä huomasin, että tää on todellakin kertakäyttöinen. Mutta se löytyi. Ja sitten mä myös tossa, kun mä menin sinne Noitatunturille, mä jätin tosiaan mun tavarat niin rinkan siihen alas. Ja sitten otin kaikki muut tavarat ja sitten mä huomasin siellä tunturin huipulla, että tää mun ei hittoa, että se ei roikukaan mun kaulassa. Se on niin pieni, että mä en todellakaan löydä sieltä rakkakivikosta, jos se on jotenkin sieltä tippunut. Siis mä olen miettinyt, että ainoa milloin se mun oikeesti voi tippua multa, niin on ollut silloin, kun mä otin sen rinkan pois ja sadeviita ja tällaisen, että se on pakko olla siellä. Ja no, sit mä katsoin, kun mä menin sen tavarataloon, okei, sitä ei näy siinä missään maassa. Ja sit mä nappasin sen mun rinkan ja siitä tavaroita yhtäkkiä se tipahti jostain siihen maahan. Mä luulen, että se on jäänyt johonkin kiinni, kun mä oon siinä tosiaan sitä sadeviittaa ja rinkkaa ja tällaisia ottanut pois päältä. Niin. Mutta ei kadonnut. Eikä tässä kummempia tästä päivästä nyt tuu mieleen. Toi vähän ollut ehkä väsynyt olla. Sain kyllä siis ihan hyvin nukuttua junassa. Mähän en siis ottanut yöjunan hyttiä, vaan mä nukuun 2 penkillä. Ja no, eihän se nyt parhaimpia yöunia saa, mutta tuli nukuttua ja ok siinä kyllä. Mutta se on aina vähän sellaista, että ei sitten saa levättyä kunnolla. Toivotaan nyt, että tänä yönä saisi nukuttua kunnolla. Mulla on uusi makuullista, minkä mä ostin itselleni tässä justiinsa. Olikohan tässä R-arvo 6, että pitäisi olla niin kuin 4 vuoden ajan makualusta. 10 senttiä postaan kiloskierin. Mä tosiaan vähän pohdiskelin noita, mutta mä nyt sit päädyin tähän, että oli suht edullinen. Tää ei tainnut maksaa ehkä 120 €. Ja sitten kun tosiaan siinä mun toisessa makuullassa siinä ei juurikaan R-arvoa, että tietysti on tää tämmönen oranssi Expedin solumuovimatto aina mukana, että sillä nyt se lisää sitä lämpöä. Mut sit kun tää nyt oli luvattu kumminkin, että on yöllä menee sinne 0 puolelle, niin mä ajattelin, että sit on kiva, että on semmonen makualusta, että ei varmasti tuu kylmä. Sen pääsee nyt sitten testiin. Kyllä sen yhden kerran kotona täytin ja pötköttelin olkkarilattialla, mutta pääsee nyt sitten ihan kunnolla testiin. Mitäköhän täällä olisi? Nyt tuo mun lämpötilamittari näyttää, että täällä teltan sisällä olisi +15. Ja varmaan ihan pitää paikkansakin, että hikoilin niin paljon, kun mun paidat ja kaikkihan selästä märkänä. Niin ihan kuivat vaatteet päälle ja laitoin tämän taukotakin. Sitten jos tulee vähän viileä, niin voin mennä aina tuohon kotaan lämmittelee. Mä uskon, että mä yöllä palelee, koska se mun makupussi on -7 asti. Siellä kyllä pärjää. Mut nyt veden suodatusta, ruoanlaittoa. Ja mulla olisi tossa itse asiassa jälkkäriäkin. Jos mä jaksaisin sitäkin tehdä. Se on aika jees.
tännekin muutama mahtuu nukkumaan. Ja täällä oli joku porukka illalla, joku lapsiperhe, joka lämmin. Täällä Huttulamassa on aika kiva toi vedenottopaikka. Se on toi tommonen luonnonvesikaivo, niin kannattaa varmuuden vuoksi keittää tai suodattaa sen vesi. Mulla itellä on joku irrationaalinen pelko mustaa vettä kohtaan, vaikka siis tiedän, ettei siinä ole oikeasti mitään pelättävää, mut silti aina ahdistaa katsoa mustaa veteen. Niin tämähän ei ole mun lemppari tapa hakea vettä ja illalla tulikin oltu aika nopea siinä, kun nostin kauhalla vettä tuolta kaivosta. No niin, nyt on lähdetty Huttulamasta Kapustia kohden ja en ihan hirveästi siinä viittinyt kuvailla, kun oli tosiaan sitä porukkaa aika paljon, että aamulla kun mä menin laittaa aamupalaa, niin sit oli enää yksi tyyppi ja sit siihen tuli joku, kuka oli ollut varmaan tuolla Kapustilla yötä, niin tuli siinä pitämään taukoa. Mutta oli ihan mukava, mä tein illalla ruuhankodassa ja siellä oli toinen yksin vaeltaja, niin hänen kanssa sit siinä jutustelin ja lämmitin mun ruuan. Ja kerrankin mä olisin siis oikeesti jaksanutkin tehdä mun jälkkärin. Mutta se mun ruoka-annos oli niin iso, että mä en vaan yksinkertaisesti jaksanut niin kuin syödä enää yhtään mitään. Niin. Jälkkäri on siis edelleen mukana. Tiedä, Sanna, jaksaako sitä tänäänkään tehdä sitten, tai jaksaisiko lähinnä syödä, kun mulla on siis saman kokoinen ruoka-annos illaksi kuin mitä oli eilen. Niin se on aika iso. Tietysti sitten jos on ajoissa Pyhäjärvellä, niin voihan sitä sitten vaikka syödä eka sen yhden annoksen ja sitten katsoa, jos tekee illalla sen mustikkakaurapaistoksen sitten. Tää onkin ollut nyt tämmöstä ihan vaan polkua, eikä enää sellaista valtatietä. Tää on ollut kyllä, joutuuhan vähän tässä kattelemaan, niin astuu, mutta jotenkin tätä on ollut silti nyt kivempi mennä. Ja tässä nyt ilmeisesti, niin kuin tässä ei saa pyörät kulkea, niin ei ole niitäkään näkynyt. Tossa oli aika paljon tossa Huttulamalla tänään tässä aamulla, kun pakkasin tavaroita ja purin telttaa, niin 6 pyöräilijääkään siinä oli. Niin. Ja sitten tosiaan eilen niitä näkyy aika paljon. Mutta ehkä nyt tällä reitillä sitten ei niitä näkyisi. Et varmaan sitä taas enemmän siellä luoston päädyssä. So. Aurinko paistaa ja tosiaan otin takin sen takia pois, kun mä edes tajunnut mitä mä ajattelin, kun mä laitoin sen päälle, niin kun lähdin tosta ja olin kävellyt varmaan sellaisen 10 minuuttia. Mä ei hittoa, että nyt on niin tuskainen olla, pakko riisussa. Voisiko sitä niin kuin paremmin kävelyretkensa aloittaa seuraavaa paikkaa kuin aurinkoisessa syyssäässä. Mä nukuinkin tosi hyvin. 10 tuntia, että selkeästi oli väsymystä siitä edellisestä yöstä, kun nukuin siellä junassa. Että huomasin eilen fiiliksistäkin, että oli vähän semmoinen matalammat fiilikset, koska mä sit olin niin väsynyt.
nyt tää on tosiaan nukuttanut hyvin. Ja vaikka vähän tuossa yöllä heräsin aamuyössä joskus siinä, että vähän meinas palella. Ja vähän ihmettelin, miten mua palella, että ei siellä, että kumminkin oli plussa-asteita ja se mun makuupussin pitäisi riittää -7 niin kuin komfortin. Ja no, nappasin vaan ton untuva takin sinne makuupussin sisälle ja jatkoin nukkumista. Oli tosi kiva ja aamulla mä sitten huomasin, että se mun makuupussin suuaukko, niin se kiristys on löystynyt kokonaan auki siis. Ja sehän tarkoittaa siis sitä, että se kaikki kylmä ilma on tullut siitä sisälle. Ja ei ihmekään, että paleli, että pitää katsoa ensi yöksi sitten, laittaa siihen joku varmistussolmu, että se ei pääse sitten aukenemaan ja pysyy lämpö siellä pussin sisällä, ettei ala palelemaan. Toivotaan, että katselin vähän säätiedotusta, että illasta pitäisi kyllä olla 100, että pitää nyt toivoa, että kerkiää Pyhäjärvelle ennen sitä. Tässäkin on vaan joku. Mä eilen katsoin tästä mun, kun mä olin träkännyt tuolla kellolla mun matkan, niin tuli 14 kilometriä eilen. Ja tänään vähän reilu ehkä 10. Olisikohan tästä siihen Kapustelle. Tässä luki, että siitä on 6 kilometriä, mutta en tiedä sitten, että no ei ole aina ihan niin tarkkoja. Ja sitten mä menen sitten Pyhäjärvelle yöksi. Että ehkä reilu 10. Sitten huomiselle pitäisi olla kyllä jäädä alle 10 kilometriä, niin kerkii sitten hyvin siihen 3 lähtevään bussiin luostolle. Kapustaa olisi enää 0,5 kilometriä. Tämän mukaan Huttulomasta tultu 4,4 ja Luostolle 16. Tää kyllä hauska, että lukee Luosto 16, koska tossa muutama kilometri sitten niin tuolla oli tossa polun varressa kanssa kyltti, missä luki Luosto 16, joten enpä tiedä sitten. No 4,4 kyllä varmaan pitää paikkansa, koska mun kello näyttää saman verran. Tässä olisi ollut myös tällainen reitti tonne Huttulomaan tämmöstä. Tai tänne polkupyöräilijät kulkee. Mutta mä tykkäsin kyllä ehdottomasti enemmän tästä polusta. Nyt sit tois paanaa taas tuohon Kapustaan ja katsotaan sitten minkälainen reitti sieltä on Pyhäjärvelle. Nyt on tähän Kapustalle saavuttu. Mä tulin tähän päivätupaan, kun täällä ei nyt ollut ketään. Tuossa nuotiopaikalla on joku porukka. Ja tällaisena aurinkoisena päivänä mä varmaan olisinkin sitä nuotiopaikkaa suosinut, mutta niin kuin ennemmin tupaa, mutta mä saan olla täällä omassa rauhassa. Nyt mä laitan taas pikaisesti ruuan. Kello on vähän yli 2 ja sitten mä jatkan matkaa sinne Pyhäjärvelle. Tää on kyllä ihan kiva tämmönen, varsinkin jos olisi huono sää, niin tämmönen päivätupa on kyllä tosi mukava paikka päästä sitten pitää taukoa. En tiedä kuinka pitkälle toi nyt sit jatkuu tollaista leveätä paanaa, jos on sitä Pyhäjärvelle asti sitä pillarointireittiä. Se on varmaan tollanen, että se on aika nopea sitten kävellä. Nyt ruoanlaittoon. Nyt on lähdetty Kapustasta tonne Pyhäjärveä kohti.
Mä ajattelisin, että mä olisin vähän kuvannut mun ruokaa. Sitten sieltä tuli porukkaa. Niin sitten, no itse asiassa mä ajattelin silti, että mä olisin kuvannut sitä mun ruokaa, kun se oli niin hyvää. Mutta mä sitten kun mä juttelin siinä niiden ihmisten kanssa, niin eihän mä sitten muistanut edes sitä, että mun piti ottaa kuvaa mun ruoasta. Mulla on samaa ruokaa huomenna lounaalle, sellaista munakoisopastaa. Se on tosta Retkiruokaa Nuotiolla -kirjasta. Ja se on siis niinku tosi hyvää. Niin mutta mä yritän kuvata sitä, muistaa kuvaa sitä sitten huomenna. Kello on 3:30. Se meni vähän kauemmin kuin mä ajattelin, että mä pidän paljon lyhyemmän tauon, mutta sitten tosiaan kun siinä tuli juteltua ihmisten kanssa, että siinä menee vähän enemmän aikaa. Niin, mutta täällä meni sillä välin ihan pilveä. Täytyisi vähän tuntua jotenkin kylmeni ainakin 5 astetta ilma. Nyt mä yritän mennä mahdollisimman reippaasti Pyhäjärvelle, kun jos se alkaa sataa vettä, niin olisi kumminkin kiva saada teltta pystyy ennen sitä, mutta mä luulen, että se ei välttis onnistu. Tää nyt olisikin tohon Porotahtomalle tällaista pyöräilyreittiä, niin tää on nyt nopea kulkee ja sit siis se taitaa se polku muuttuakin taas tollaseksi niinku poluksi. Niin katsotaan sitten mikä on siinä vaiheessa toi matkavauhti. Mut kyllä tää jotenkin musta tuntuu, että tää on vaan niinku vielä paremman näköinen tää ruska tänään kuin eilen, että toivotaan, että huomennakin olisi sitten selkeä sää, niin sit sieltä Ukkoluoston päältä näkyisi ihanasti toi ruska maisema ja eikä olisi vaan pelkkää sumua. Sitä on saavuttu taas pyöräilijöiden valtakuntaa. Tosiaan tähän Pyhälammen taukopaikalle saavun tässä. Mitä noista äänistä tonne kilometrin päähän kuulin, niin täällä on porukkaa. Katsotaan mitä tulee kuvattua tässä taukopaikalla sitten. Pitää nyt vaan heti etsiä toi telttapaikka, niin pääsee sitten laittaa teltan pystyyn ja iltapuhui. Kello alkaakin olla jo 15:06. Niin hyvinhän se päivä on tässä vierähtänyt tossa. Mä kyllä tulin ihan hyvää vauhtia, mutta sitten mä jäin tossa vähän kuvailemaan. Niin siinähän se aika taas nopeasti vierähti, kun tulee tehty sellaisia 10 minuutin pysähdyksiä, niin nopeasti se päivä kuluu. Nyt on saatu leiri kasaa ja syötyä ja kohta olisi nukkumaan menoaika. Huomenna olisi tarkoitus lähteä sitten hyvissä ajoin. Lähdin tänään 12 aikaa siitä ja olin täällä 6. Pyysin Kapustassa sellaisen 1,5 tuntia vai pari tuntia siinä ja tauon. Ja tää pääreitti oli kyllä tosi kivaa.
niin kuin verrattuna siihen eiliseen. Se oli suuremmaksi osaksi nyt sellaista metsäisää reittiä. Eikä sitä semmoista niin kuin pyöräilyreittiä. Se oli aika kiva juttu. Sitten niin kuin aika, tai itse asiassa nyt olikin menty tosi nopeasti. Mä katsoin, että mulla oli keskivauhti sellaista 4 kilometriä tunnissa. Mutta sitten mä jäin vähän kuvailemaan. Yllättäen se tippukin sitten. Se eteneminen ei tullutkaan ihan niin vauhdikkaasti. Tää on ollut kiva ja varsinkin se iso rokko oli, siis se oli tosi upea ja tälleen näin, mutta tää on ehkä vähän enemmän semmoinen päiväretki, niin kun, tai siis enemmän, tosi paljon niin päiväretkeilijöitä, mutta tosi paljon polkupyörällä olevia. Vaikka siellä Hettopallaksellakin oli paljon porukkaa, mutta tää kyllä tuntuu ehkä vielä vilkkaammalta. Tosin tietysti ajankohtakin on vähän eri, kun siellä oli silloin elokuussa. Sekin tietenkin vaikuttaa, mutta siellä nyt tosiaan oli silleen, että melkein samat ihmiset oli samoissa yöpymispaikoissa. Että tässä olisi ollut aina niin kuin, tosi paljon eri ihmisten kanssa on tullut juteltua. Paitsi tosiaan se, keten kanssa meillä siellä illalla oli sama asia kodassa, niin se itse asiassa tuli nyt tähän juttuun myös. Yhden saman ihmisen on nyt niin kuin nähnyt. Ja tosiaan täältä on ollut paljon enemmän juteltu ihmisten kanssa siellä Hettopallaksella täällä näin. Ja tosi paljon tosiaan, kun on ollut aika paljon tässä noita yksinkulkijoitakin, niin sitten niiden kanssa tullut juteltua. Mä mennessä katsoin sitä reittiä, että se on aika easy, että varmasti ehkä siis rankin osuus on sinne Ukkoluostolle nouseminen. Mä uskoisin, että aika nopeasti kumminkin etenen. Tarkoitus, että jos siinä 80 välissä lähtisi kävelemään, niin sitten ei tule missään vaiheessa kiire. Se on mukavaa, että jos sitten näkee jotain nopeita maisemia tällaisia, että on se aika jäädä, ottaa rinkka pois ja ottaa vähän kuvia ja jäädä ihastelemaan maisemaa, eikä sitten tarvitse kiirehtiä. Mä ehkä tässä nyt juomulla tällaisessa hienossa Jalo Retsa mun elektrolyytit. Yritän saada tää juotua, tää ei vaan jotenkin. Nää ei oo ihan sellainen, mistä mä tykkäisin. Tää on luvannut aika, että vielä olisi vaan +1. Nyt on ainakin vielä ihan suht lämmin. Pitää tässä kyllä kompia tonne makuupussiin, ettei ala tulee yhtään kylmä. Tuolla päivätuvassa niin joka lämmittää se niin kuin siellä on varmaan 50 astetta, se on tosi kuuma. Tästäkin mun oli pakko mennä ja telttakin laittaa kasaan, kun mä saavuin, se oli niin kuuma, että mä en pystynyt olemaan. Mutta nyt olisikin sitä hyvin lämmitty, niin mäkin tässä itse asiassa istuin ilman tätä takkia, kun oli jotenkin vielä niin lämmin siitä, että mä olin useamman tunnin tuolla päivätuvassa. Mutta nyt pitää katsoa tosiaan se, että se on se makuupussi suuauko kunnollakin. Okei, nyt siinä kulkee ohi. Pyhälannalta lähdetty ja nyt tästä olisi varmaan joku 4 kilometriä tuohon Lampivaaraan ja sitten sinne tosiaan, siinä mä en siis pysähdyn, mutta sitten mä pysähdyn siinä
luoston päivätuvalla, jos on siis aikaa kello 10. Mulla on kumminkin 5 tuntia aikaa sinne luostolle, niin ei ole silleen kiire. Tuossa Pyhälammella, niin silloin kun mä tulin siihen, niin siinä oli yksi perhe laavulla. Ja sitten mä menin itse sinne päivätupaan, että siinä ei ollut ketään. Ja siinä ihan pienen hetken mä mietin silleen, että täällä ei näe yksiäkään telttoja eikä mitään. Ja että ei vitsi, että onkohan mä ihan yksin, että sellaista ei olekaan vielä tullut niin vastaan, että mä olisin ihan yksin missään yöpymispaikalla. Ja no, laitoin teltan pystyyn siinä ja sitten siihen tulikin siihen päivätupaan porukkaa. Ja sitten kävin hakee vettä, niin laskinkohan mä tosiaan, että siellä oli joku 3 telttaa. Joten kyllä sitä porukkaa oli. Ja tosiaan, taisin ihan vieressäkin oli teltta. Tänään on ollut ihan mieletön aamu. Siis aurinko paistaa täällä kirkkaalta taivaalta. Ihan tosi upean näköistä. Yöllä oli siis, en tiedä, että olikohan pakkasta, mutta ainakin siinä nollassa. Et muuten ihan hyvä oli mulla siinä se makuupussi. Mutta jostain syystä mä tiedän, että valskaako se edelleenkin siitä suuaukosta, kun mä käännyin selälle, niin mua alkoi palelee. Tuntuisi niinku kylmää silleen, just niinku hartioiden ympärillä. Mut sit kun mä nukuin kyljellä, niin sit mua ei palellut, mutta mä en oikein pysty nukkuu kyljellä, kun mulla menee hartiat siitä. Ja niinku niskat ja hartiat ihan jumiin, jos mä nukun kyljellä, niin ja sitten mä koko yön oli vähän sellaista, että joko mä herään siihen, että mulla on niskat ja hartiat jumissa, tai sitten mä herään siihen, että on vähän viileä. Mutta ihan hyvin sain kumminkin nukuttua ja heräsin tuossa 7 aikaa siinä ja vähän aikaa pötköttelin. Ja sitten 8 aloin siinä sitten laittaa leiriä kasaan ja tekee lähtöä. Nyt ohitin sen ametistikaivos-alueen ja on matkalla sinne Ukko-luostolle. Tässä on niinku tämmösen tunnin aikana ei tultu suunnin piirtein 4 kilometriä. Aika hyvällä tahdilla tultu. Tein tosiaan sen virheen silloin lähtiessä, laitoin takin päälle. Ei sen kauan mennyt, kun se oli pakko reissua. Musta tuntuu, että jotenkin nyt tältä reissulla on tullut aika vähän kuvattua. Varsinkin just noin noista leiripaikoista, kun on ollut niin paljon ihmisiä, ettei ole sitten viittinyt hirveästi kuvailla, kun just teltassakaan höpötellä kameralla, kun siinä on vieressä toinen teltta. Niin vaikka siis en tiedä mikä siinä sitten niin on välttämättä näitä ihmisiä, ketään tule koskaan tapaamaan ja kyllähän ne sitten
saattaa vaikka YouTubesta mun höpöttelyn katsoa, mutta silti jotenkin vähän sellainen aina vähän nolo-olo, kun kaivaa kamera esiin ja alkaa kuvaa itseään. Nyt alkaisi tällainen kunnon rakkakivikon ylittäminen. Sellaista. Se mä haluan vielä sanoa, että kiitos kaikille, ketkä on se mun viime videon kattonut. Mä ihan yllätyin, että kuinka paljon sitä oli käyty katsomassa ja kommentoitu. Oli tosi kiva ja kiva tehdä sitten uusi video, kun tietää, että ehkä jotakuta edes kiinnostaa. Tää on mulle ollut, mä en ole siis ikinä kuvannut. Saattaa editoinut videoita. Tää on ollut tämmönen kiva uuden opettelu ja mä oon aika sellainen luova ihminen ja tykkään tehdä kaikkia luovia juttuja. Niin tää on nyt uusi tapa sitä ilmentää ja mulla on tossa muutamia noita videoideoita sitten odottamassa, että ei välttämättä tosta talvella tuon niin paljon käytyy missään retkillä, niin mutta pitää katsoa, kuinka sitä innostuu tästä enemmän ja minkälaisia videoita sitä alkaa sitten tekemään. Mä saavun ihan kohta tuohon Ukkoluoston maisematuvalle. Sitten alkaakin olemaan reissun päätepiste. Kello on vähän yli 1. Niin on tässä 2 tuntia aikaa ennen kuin se bussi lähtee. Nyt katson, että olisi niinku nälkä. Teekö mä ruokaa tuossa maisematuvalla. Toisaalta mietin, että vois kyllä ehkä mennä tonne alas kylään ja käydä siellä syömässä jotain. Ei tarvii liata keitintää. On ollut tosi mukava reissu. Tietysti tää ehkä ihan niin, just kun oli siellä Hettapallaksella, niin täällä nyt ehkä ihan niin ehtoiset maisemat ole kuin mitä siellä on, mutta ollut tosi kiva paikka ja tai ehkä ehdottaa sellainen paikka, että mä haluaisin tulla tänne sitten lasten kanssa niin kuin tekee vaikka päiväretkiä ja tällaisia, että täällä kumminkin hyvin noita reittejä pystyy varjoimaan minne menee ja on paljon noita laavuja ja tällaisia, niin voisi olla semmonen, mutta mä en usko, että tää on ehkä sellainen reitti, mitä mä tuun uudestaan tälleen päästä päähän kävelemään, että voisin ehkä jopa itsekin sillä fillarilla tulla fillaroitsemaan tänne. Mutta ruska alkoi olla tosi upea, että luulen, että se varmaan ensi viikolla on niin kuin ihan huipussa, kun se on luvannut noita töisin on vähän kylmempää, että
Mä olin varautunut tosiaan siihen, että täällä sataisikin paljon enemmän, mutta mullahan on tosi hyvä sää ollut, että eilen oli semmoista puolipilvistä. Tänään nyt meni pilveen, mutta muuten koko matkan paistoi aurinko ja oli kyllä tosi kuumakin välillä, että pohdin, että olisiko pitänyt ottaa vielä vähän enemmän vaatetta pois päältä, koska nyt on kyllä selkä ihan hiestä märkänä. Seuraavaksi voi alkaa miettiä niitä ensi vuoden reissuja. Et en usko, että tälle, ellei jotain pientä reissua tee. Varmaan lähilaavureissuja enempää tuu tehtyä. Mä vähän haluaisin lähteä tuohon talvivaellukselle, mutta mulla ei ole mitään varusteita. Mä sitten miettinyt, että ehkä jos ottaisi jonkun sellaisen ohjatun reissun, pitää vähän tutustua niihin, että mistä haluaisi mennä. Ensi kesällä on jos muutama alustavaa suunnitelmaa tehnyt reissuista tällaisista, että yksin ja muiden kanssa, niin katsotaan mitä kaikki videoita niistä sitten tulee. On tästä maisematuvalta lähdetty. Tää onkin sitten pelkkää alamäkeä tonne luostolle saakka. Tässä ei varmaan kauan mene, ei täällä ole kuin kilometrin mittainen. Toi oli kyllä hieno toi Ukkoloston päivätupa. Et sinne olisi kyllä kiva niin kuin varsinkin lapset viedä ja muutenkin mä ajattelin, että tää voisi olla itse asiassa ihan kiva kohde meidän tulla käymään joskus talvella, kun harrastetaan myös laskettelua, niin katselin noita mäkiäkin silleen, että täällä voisi olla kivasti laskettelua ja sitten käydä talvereittejä ja sitten käydä päivätupalla ja tällaista näin. Niin olisi kyllä paljon tekemistä. Tuossa päivätuvalla, kun mä istuin ja katselin tuota maisemaa. Siinä iski sellainen haikeus, melkein suru jopa siitä, että pitää palata takas etelään. Että tässä jotenkin ei ehkä kerinyt sillä tavalla sitä miettimään, että tähän pitää tulla takaisinkin. Mutta tossa istuessa jotenkin kun katselin tuota maisemaa, tuli semmoinen fiilis teitsi, että nyt se kotimatka alkoi. Mä vielä tuossa tosiaan bussilla tohon Rovaniemelle ja siinä mä sitten oon 4 tuntia mennä mun pikkusiskon siinä ja sitten
hyppään yöjunaan takaisin kotia kohti. Vähän tälle, kun yksin matkustaa, niin en ole raskinut sitä makuuhyttiä ottaa, niin nukun sitten taas siinä penkillä, että mikähän se huominen päivä sitten kotona menee ihan päikkäreitä ottaen. Niin. Se on vaan niin paljon, kun yksin menee, niin se nytkin mulla taisi maksaa tuo junalippu vaan 40 € tai jotain sellaista, niin se on huomattavasti edullisempaa, kun mä katsoin sitä hyttiä, musta oli melkein 200 €, niin sitten edestakas ei raski ostaa sitä. Et sit jos jonkun toisenkaan menisi, niin vois sit vaikka jakaa ne kulut. Ja lasten kanssa on mennyt yöjunalla Rovaniemelle ja se oli kyllä ihan tosi kiva matkustustapa. Sitten se matka tuntuu aika lyhyeltä, kun se menee siinä nukkuessa. Tää oli nyt mun tälle vuodelle, oliko tää nyt 4. reissu pohjoiseen vai 5. kerta. Mutta niistä vaan tosiaan, 5 kertaa, 2 kertaa siis on tullut autolla ja sitten 3 kertaa junalla. Ja kyllä tuo junalla matkustaminen on mulle ainakin miellyttävämpi tapa kuin autolla. Siinä pääsee vähän sit jalottelemaan eikä tarvitse sen takia pysähtyä. Ja ei tarvi olla silleen, voi torkkua ja kaikkea näin, kun autolla sitten pitää olla enemmän vapaan. Tää on kyllä ollut tää ukkoluosto ja tää on ollut kyllä tosi kiva. Täälläkin on siis tällaista tosi leveätä tätä reittiä, että nää on ilmeisesti kasvatuspyöräilyreittejä, mutta nyt tässä sitten reitillä. Ja tuolla päivätuvassa oli tosi paljon porukkaa, enkä siis yhtään ihmettele. Varmasti suosittu paikka. Tämä reitti nyt vaikuttaa aika rauhalliselta, että enkä nähnyt vielä yhtäkään pyöräilijää. Ja kaiken kaikkiaan siis loppupeleissä mä ehkä saatoin jopa odottaa, että olisi vielä enemmänkin porukkaa. Mutta kyllä tämä nyt ihan tarpeeksi rauhassa on saanut olla, vaikka tulikin enemmän juteltua vaeltajien kanssa kuin mitä ikinä aikaisemmilla reissuilla on tullutkaan. Voi ehdottaa mulle sitten, mihin mun kannattaisi mennä seuraavalle yksinvaellukselle, mikä olisi semmonen 3-4 yön reitti, että 4 yötä voisi olla aika kiva, että vähän niin kuin pidentää tuota reittiä. Ja sitten ei olisi ehkä semmosia, niin kuin, että siellä olisi ihan hirveästi noita päiväretkikohteita, että olisi vähän sen verran kaukana, että siellä on sitten vaan tai niin vähemmän porukkaa, mutta sitten taas toisaalta ehkä vielä yksin. En tiedä, onko valmis lähteä ihan erämaahan, mutta joku kiva reitti tälleen näin, missä harjoitella tätä yksinvaeltamista. Ei pitäisi, tää on ollut aika, tosiaan en ole vielä kertaakaan ollut silleen ihan täysin yksin, koska jokaisella noilla taukopaikoilla on ollut aina muita ihmisiä, niin se olisi ihan kiva päästä kokemaan, että minkälaiset ne fiilikset sitten olisi siinä kun on oikeasti yksin. Mutta ehkä sitten seuraavalla reissulla. Olen nyt junassa ja kohta sitten ollaankin kotona 12 tunnin päästä. Oli kyllä tosi ihana reissu ja tosiaan vaikka ihmisiä paljon oli tosi ihana jutella kaikkien kanssa. Ja nyt on taas sitten jaksaa, kun on päässyt olemaan luonnossa. Ja voin kyllä ehdottomasti suositella myös Pyhäluostoa ja varsinkin jos etsii jotain kivaa päiväreissukohdetta, niin tuo Pyhäluosto oli kyllä siitä tosi mukava, että siellä oli aika paljon niitä kaikkia laavuja ja tällaisia.
kattelin sitä karttaa, että pääsi tekemään kaikki erilaisia reittejä. Ja varsinkin se iso puro oli, siis se oli tosi upea ja samoin se luostolta huipulta, niin oli upeat näköalat, että isompi kuin ministä kiinnostaa, niin suosittelen.